Heipä hei, jälleen kerran palleroiset tulevaisuudesta. Tämä on taas yksi näitä videoita, joita mä oon tehnyt maalla ollessani, koska aikaa on ollut ja varsinaista lentosimulaattoria ei voi lentää, niin tämä on nimeltään Skydrift, joka on peli, jossa... No, käytännössä se on niin kuin Mario Kart, mutta lentokoneella. Lennät hassuna hauskaa konetta ja koetat ampua, tai siis voittaa kilpailut, ja jos et muuten voita, niin sitten ammu kaikki. Tai no, käytännössä oikeastaan se ei ole optionaalista se toisten ampuminen, koska tässä ei oikeastaan pärjää muuten. Tässä on hyvin arcade-tyylinen lentomallinnus, lienee sanomattakin selvää. Mä välillä koitin suoraan minä. Tuosta en saanut. Niin, mä yritin pelata tätä, mulla oli ohjain, mutta että olisi myös analogiset kontrollit, mutta itse asiassa ei suoraan tukenut edes varsinaisesti ohjainta. Tässä on niinku yhteensopivuus, mutta se mallintaa näppäimistöä joka tapauksessa, niin sitten pelaan tätä näppäimistöllä, joka nyt mulle on muutenkin luontevampi tapa kontrolloida pelejä kuin ohjaa. Mä en oo, mulla ei koskaan ollut oikein konsoleita, mutta niinku vasta aikuisiellä ja mä en oikein osaa mitään muuta ohjaimella pelata kuin tasohyppelyitä, niin se on ihan fine. Sain. Ui! No joo, tässä voi käydä myös noin. Mä en tajunnut, että oli tulossa noin tiukka käännös. Ja siinä tässä on itse asiassa yllättävän paljon noita kontrolleja. Nuolinäppäimet säätää suuntaa kolmiulotteisessa ilmatilassa. Sitten on A, WASD, eli kaksois-V, A, S ja D, jolla kontrolloidaan, ja sitten on vielä Q ja E, joilla osa kontrolloidaan näitä tämmösiä tiukempia käännöksiä. Se oli siisti. Ja osalla manipuloidaan näitä power-offeja, ja osalla kiihdytetään, ja tässä on myöskin ilmajarrut, mitä demonstroin äsken, mutta periaatteessa ei ole mitään syytä. Tässä on myöskin ihan hullu määrä rubber bandingia, mä en tiedä mitä se olisi suomeksi, kuminauhai. Suutta, eli nämä viholliset tai kilpakumppanit, tai miksikä niitä nyt haluukaan tituleerata, niin nämä kulkee nopeammin, mitä enemmän sä oot johdossa, ja hitaammin, mitä enemmän sä oot perässä. Ei käytännössä vasta viimeinen kierros merkkaa, että kuinka loppupeleissä käy, ja ei oikeastaan edes viimeinen kierros, vaan viimeiset hetket viimeisestä kierroksesta. Minä olen victorious kuitenkin tällä kertaa. Tämä nyt ei tosiaan ole mikään suoranaisesti lentosimulaattori, mutta kyllä kaikissa tämmöisissäkin on hyötyä, jos on lentänyt simulaattorilla silleen, että ymmärtää vähän sitä mekaniikkaa. Tässä on tosiaan tasoja eri, tai täällä on niinku stageja, ja stageissa on alakisoja. Difficulty on easy tässä vaiheessa vielä, mutta mulla näköjään on yhtä en ole voittanut täysin, joten eiköhän
eiköhän tota noin kokeilla saada se. Eli juurikin Mario Kart henkinen peli, mutta lentokoneilla autotyyppisten systeemien sijaan. Jos ottaa kaksi kappaletta samaa power-upia, niin siitä tulee erityisen voimakas instanssi. Sitä kahta erilaista power-upia voi olla samaan aikaan. Mulla on nyt konekivääri ja ohjukset. Molemmat on ihan jees. Konekivääri on ehkä kivempi, koska siinä on enemmän tekemisen meininki. Nyt mulla on kauheasti tekemistä niissä, millä kun on isosti johdossa. Ai. Mutta tietysti ykkösenä sitä on kaikkein eniten noiden vihollisten myöskin armoilla. On myös puolustuspower-appeja, mutta koska mulla on power-appi-slotit nyt jo täynnä, niin molemmat itse asiassa maksimissaan tehdä tuhoja. Niin vihreät on korjaus. Se on erittäin hyvä. Varsinkin jos on johdossa, mä nyt en ole vielä johdossa, mutta kohta oikeastaan ole. Vihreä on suojakilpi. Ja tässä ei onneksi tarvi ihan hirveen tiukkaan tähtätä, että se kyllä tulkitsee asiat osumiksi aika silleen armeijaksi. Se itse asiassa hidasti mut just sopivan hetken, koska mä olin käynnissä tuossa äsken. Olin törmäämässä seinää, mutta koska se hidastui siinä, niin... Yksi mikä, mistä mä en oo nähnyt, että tässä olisi missään toi... sun heltti näkyvissä, mikä on vähän hankala. Noi korjaukset se käyttää automaattisesti, jos olisi säsähtämässä. Ne voi myös triggeröidä itse. Itse asiassa huomasin vasta äsken, että se käyttää ne automaattisesti. Nähdään, että tää on tupla teho-ohjuksia. Ja siis tää on aika vanha peli, että en todellakaan tässä mitään uusinta huippupeliä esittelemässä, mutta mä en oo itse asiassa nähnyt tätä missään. Kellään. Ja tää on siis tullut ulos 2011, niin siihen nähden se on musta jotenkin yllättävää, että kukaan ei maininnut, koska tässä on omat ongelmansa. Esimerkiksi joskus on vähän epäselvää, että missä tästä nyt oli oikeasti tarkoitus mennä tai lentää, mutta että tossakin niinku ei ole tuolla ylätasolla ei ole ollenkaan merkitty se, että siellä ei voi lentää ja sä et voi mennä sivuille. Mutta sellaista pientä, mutta kun näitä on muutaman kerran näitä, tässä pyörii samat radat useampaan kertaan usein, niin kun on niitä mennyt, niin sitä rupeaa oppia, että missä ne suunnilleen menee ne rajat, mutta siis siitäkin huolimatta kyllähän se on niinku selkeästi pelimekaaninen ongelma. Mä ihmettelin, minkä takia mä en pystynyt lukittautumaan tohon, mutta taisikin olla niin, että mä oon ohittanut siihen kierroksiin. Mä saan sen. Mulla oli joka kerta aikaisemmin käynyt niin, että mä olin justiinsa tullut tolleen tulossa maalilinjalle ja joku menee justiinsa aivan identisesti ohi, ja mulla ei ollut tarpeeksi boostia. Tosiaan, tuolla shift-nappäimillä saadaan vähän niinku nitro-tyyppistä boostia siihen, ja mulla ei koskaan aikaisemmin ollut sitä tarpeeksi, että mä olisin silti voittanut jo. Mut se on oikeastaan skriptattu, että se tekee niin. Tosiaan tässä on aivan äärimmäistä tämä rubber banding, eli
kuminauhaaminen. Että vaikka sä olisit kuinka nopea, niin sä et koskaan pääse kauheasti edelle. Ja vaikka sä olit kuinka hidas, niin sä et koskaan käy ihan hirveästi jälkeen. Jossa on hyvät ja huonot puolensa. Mikäs tyyppinen tää oli? On tosiaan power raceja. Sitten on speed raceja, jos ei ole ollenkaan power-uppeja, vaan siinä vaan lennetään kilpa. Niissä mä oon aika hyvä. Sitten on tosiaan power-raceja, mitkä on näitä perustavallisia modia. Sitten on Survivor. Lausutaanpas vähän asiallisemmin Survivor. Joissa lennetään samaan tyyppiin kuin power-raceissa, mutta aina mä en muista minkä ajan, olisiko puolen minuutin välein, viimeisenä oleva putoaa, ja ainoa tapa voittaa on se, että sä oot viimeisessä eliminointivaiheessa sä oot ensimmäisenä. Tää oli ihan normaali power race. Mikäköhän? No tää on aika hyvä noin perus. Lentokoneen, kuten ehkä huomasittekin, niin niissä on vähän eri statistiikat, ja tää on se kone, millä aloitetaan. Oikeastaan se on noihin toisiin modeihin enemmän se. Ne toisenlaiset statistiikat, että jotenkin tietysti siihen nopeusisotteluun, niin siihen on noin mahdollisimman nopeat koneet, tietysti aika mainio. Noi tumman siniset on sellaisia niin kuin ne on sellaisia, mikä on suomeksi shockwave, sellaisia painealtoja, joilla saa ympärillä tuhottua asioita tai ainakin aiheutettua paljon damagea, ja noi violetit on miinoja. Mä yritin saada semmosen tosi just äsken, mutta en saa. Ja boostia saa tekemällä stuntteja ja manöverejä, mutta myöskin tollasen power-upin voi vaihtaa boostiin. Joskin se on toiminto, jota tulee lähinnä käytettyä vahingossa, mutta sekin on pelimekaniikkana olemassa. Ja se on kiva, että vaikka sä kuolet, niin sä et menetä sun power-uppeja. Sanoin ainakaan ihan välittömästi. On tietysti, kun tulee ohjuksia tulossa, niin jos ei ole mitään kilpää eikä muuta, niin sitten ei oikein. Kukaan ei edes ammu mua. Mä tiesin, että tuhoudun, kun mä olin jo tulessa, niin se tulee. Oikin siinä ne. Saman tien koko porukka menee ohi, vaikka mä olin siis kuinka kaukana edellä. Ja sitten bonuksia saa tommosista kaikenlaisesta ylimääräisestä osaamisesta, niin kuin esimerkiksi äsken siitä, että mä tuhosin 20 tyyppiä pienen ajan sisällä. Tää on ihan hyvä tää painealto, koska sitä voi käyttää myöskin puolustavana ohjuksia vastaan, mutta se pitää ajoittaa oikein. Mä tein sen itse asiassa tossa aikaisemmin. Mä sain siitä mitalinkin. Countermeasure, se oli siinä ihan ensimmäisessä kisassa. Ja kun on ensimmäisenä, niin sit pitäis kerätä kaikenlaisia puolustavia power-uppeja. Mut sitten taas siinä on se, että sitten jos
tapahtuukin jotain, niin ne kaikki menee ohi. Ja sit on hyvä olla myös niitä hyökkääviä, joten... Siis mä toisaalta ymmärrän, että minkä takia tässä on se kuminauhamekaniikka. Koska se pitää meiningin koko ajan mahdollisimman kiinnostavana. Tätä voi muuten myöskin tuota painealtoa, se hidastaa kaikkia muita hetkeksi aikaa. Että jos mä käytän sitä nyt, niin pääsen vielä enemmän edelleen, mutta tosiaan sille nyt ei ole väliä, koska jos tapahtuu mitä tahansa, niin ne on taas ihan mussa kiinni. Nyt mä käytän kaiken mahdollisen boostin, koska mä oon tulos maaliin, niin... Noin. Tällä kertaa mä tylytin niin paljon loppuun boosteja ja niitä muita hidastin, että nyt meillä itse asiassa oli varsin pitkä etumatka. Ja sit seuraavaksi on Survivor. Ja siihenkin on varmaan tää ihan hyvä. Elikkä, no niin, se on The Countdowns Reach Zero. Elikkä mä luulen, että ne koko ajan nopeutuu ne. Et millä tahtilla lavetaan eliminoimaan jengiä, ja näköjään tuttu taso. Tää kierrättää aika paljon tuttuja tässä. Kaikki power-upit. Se ei oo vastaan hyvä. Tässäkin loppujen lopuksi ei oo niin väliä, että mitä tekee ja missä menee, koska se on vaan siitä, että kuka on ensimmäisenä viimeiseksi. Niin... Oi! Mä näin, että mä olin noin lipsumassa siihen suuntaan, mutta tai kohti niitä valkkeja, mutta en ehtinyt mitään reagoida. Elimination starting. What the... Kuinka ihmeessä se... Muka osuttiin siihen miinaan. Kuinka kaukana? Joi. Se oli kyllä mun... Tossa. Mutta ihan hauska action-peli. Mä en tiedä mitä tää maksaa nykyisin. Steamissa ei varmaan paljon mitään. Kriippaisin. Ja mä laitoin noi äänet teidän tässä streamissä aika matalaksi, koska tää on äänisuunnittelunsa puolesta tämä on äärimmäisen hyperaktiivinen. Mun mielestä aika rasittava. Jopa ihan turhan liian Ai. Kääntyy. Morjens Mad Machine. Morjens minä. Eikä me edes saatu Mad Machine. Ui. Mä jotenkin mä luulin, että toi kaatuva piippu on ihan vaan visuaalinen jippo. Eikä että se oikeesti vaikuttaa. Tai ei voisi törmätä, mutta noin. Mikä siinä voi? You have taken first place. Mä en osannut päättää, että kumpaan suuntaan mä väistän sitä tulevaa estettä, niin... En sitten väistänyt kumpaankaan, mikä on aina tosi fiksua tämän tyyppisissä peleissä. Saadaan se. Tuhoudutaan nyt heti seuraavasta osumasta, mikä ei
Guardians Man Machine, koska pitää saada Guardians Man Machine, koska muuten you have taken the lead. Me ollaan enää me kaksi jäljellä, niin jaha, tuolla on kivasti just miina. Vältetäänpä se, koska mä oon muutenkin ihan hyvä. Vaihdetaan power-upit boostiin, koska se olisi ollut ikävää, jos olisi viime hetkellä mennyt ohi, mutta voitettiin, koska totta kai me voitettiin. Miten mukaan ei olisi voinut voittaa? Vielä, että tulee demonstroitua kaikki pelimoodit, niin mennään seuraavan tason tolle speedracelle, ja kuten huomaatte, niin tämä on kovasti nopea kone. Tällä on muuten aika huonot statistiikat, mutta tämä on nopea, joten tämä on oikein hyvä kone tällä. Tosiaan tässä lennetään noiden tuollaisten renkaiden läpi, joista saa vielä lisäboostia, niin tässä alkaa vauhdit oikeasti olemaan aika moisia ennäköjään. Mä lukasinkin sitten oikein kunnolla. Ollaan jo nyt tulossa. Eli luultavasti mä kuolen aina kerran tässä. Oho. Ai jaha. Jos mä en oikein hahmottanut, mihin tää rata oli kääntymässä. Semmosia hetkiä tässä on. Se on ehkä suurin miinus pelimekaanisesti tässä koko tässä kestää, että aina välillä sitä tosiaan häviää ihan se, että mikä on rataa, mitä on taivasta, mihin pitää mennä. Ja tuossa on noita tollasia ohjaavia nuoleja, mutta sitten niitä on esimerkiksi äskenkin, mä en tiennyt, että mä saan olla noin korkealla, koska sitä ei ollut merkattu mihinkään, niin otettiin siinäkin varmaan vähän tavointia. Mä luulin, ajattelin, että mä olisin ehtinyt helposta. Joo, tosiaan kuvittelin, että tää olisi parempi ohjaimen kanssa pelattava tämmönen peli, mutta nyt mä saan ainakin huomattavasti paremman tuntuman tähän näppiksellä, koska selkeästi tuntuu, että tää on suunniteltu näppiksellä. Tää antaa, siitä kertoo yleensä aina se, että tää antoi tutoriaalissa noi ohjeet näppiskomennoille, vaikka mä olin valinnut, että mä käytän ohjainta, niin se, jos näin on, niin se melkein aina tietää, että mille kontrollimekanismille joku peli on suunniteltu. Ja se on paljon yleisempää, varsinkin indie-peleissä, että se on toisinpäin, että vaikka ohjaa näppäimistöllä, niin se antaa ohjain komennot esimerkkeen. Se ei tosiaan tuhoutumalla ei menetä ihan kauheasti aikaa. Ei tää vielä sinun kierros, jota ei mitään. Ihan kiva, että on tolleen niin kuin useampi väylä siellä. Tuo joki. Ne tiukat käännökset oli varsinkin aluksi tosi vaikeita saada noin. Sitten on viimeinen kierros. Noi tosi jyrkät käännökset oli vaikea varsinkin alussa saada menee oikein, koska se vaatii kaksi yhtäaikaista napinpainoa, ja sitten ei saa mennä sekaisin, että mitkä ne kaksi nappia on, koska mulla ainakin hirveän helposti meni sekaisin alkuvaiheessa se, että mitkä oli käännöksen boostausnappeja ja mitkä oli noita power-upien manipulointinappeja, koska ne on hyvin samoissa asemissa. Ja nyt huomaan, että ai, luulin,
mutta en menettänyt edes ykkössijaa. Eli tosiaan seinääpäin ajautuminen ja räjähtäminen ei ole tässä pelissä niin vakava asia kuin voisi kuvitella, että yleensä elämässä semmoinen olisi. Hän kääntyi hallia myötä. Nyt tää on itse asiassa, tää peli on antanut mulle... Miten se on antanut mulle noin pitkän kauan? Jotka on kyllä kummia tapahtunut, niin... Tähän on noin paketissa. Koska me ollaan savutaan, mikä ei ole koskaan lentokoneelle referoitava tila. Tossa hirveen helposti tota... Hirveen helposti tossa kohta ajautui niin ylös, että osuisi siihen siltaan, mutta tällä kertaa ei! Ja taas me voitettiin, koska totta kai me voitettiin. Ja myöskin, koska vaikeustaso on helppo. Mikä oli? Flew close to the ground for 7500 meters. Okei. Okay. Tai 7500, niin kuin angloamerikkalaiset sanoo. Mutta tällainen. Skydrift. Minusta ihan lysti. Mäpä katon tässä pikaseen, että mitä se monen mahtaa maksaa Steamissa tällä hetkellä. Veikkaan, että ei pal mitään. Mä oon saanut sen joskus Humble Bundlesta vuosia sitten, joten jos oot ihminen, joka pelaa... tai siis on hankkinut aikoinaan Humble Bundleja, tai on niitä edelleen hakemassa tai ostamassa, niin saattaa olla, että sulla on se peli. Ai, se on 10! Yllättävää! Ja sillä on myös DLC:tä kovasti, mutta näköjään jengi on tykännyt, sillä kaikki arvioinnit on erittäin myönteisiä niin kuin keskimäärin. Yllättävää kyllä, että 7 vuotta vanha peli maksaa edelleen 10. Tosiaan on 2 DLC:tä. En oo hankkimassa DLC:tä, mutta... Mutta joo. Mainion hauska peli ja toivottavasti videokin oli viihdyttävä. Minä kiitän tältä erää ja kertokaahan sieltä tulevaisuudesta. Viimeiseksi mä pyysin, että kertokaa... Mä en enää muista edes, mitä kerron. Ei, kun mä kysyin, että onko ihmisiä kloonattu, niin mä voisin nyt vaikka kysyä, että joko koulussa saa semmosia perunoita, joita voi syödä. Se on kysymys, joka kiertää aina mielessä.